what evil lurks in the hearts of men. The shadow knows. Joskus se ihmisen sydämessä pymyilevä pahuus näkyy paremmin kirkkaassa päivänvalossa ja jotkut osaavat toisia paremmin kertoa sen meille. Alfred Hitchcockin yli 50 vuotta kestänyt ohjaajan ura tuotti 54 pitkää teatterielokuvaa, lyhytelokuvia, propagandaelokuvia ja 17 jaksoa hänen nimeään kantaneeseen TV-sarjaan, jota esitettiin 7 tuotantokautta. Tästä tuotannosta huomattavan suuri osa käsittelee sitä, että jokainen meistä kantaa sisällään mahdollisuutta niin pahaan kuin hyvään, eikä syyllisyyden ja viattomuuden raja ole aina ollenkaan selvä. Tällainen ihmisen dualismin tutkiminen läpäisee Hitchcockin koko tuotannon sellaisella määrätietoisuudella, että siihen oikeastaan vertautuu ehkä vain ohjaaja Stanley Kubrickin ura. Ready? Colonel? Marine, what is that button on your body armor? A peace symbol, sir. Where'd you get it? I don't remember, sir. What is that you've got written on your helmet? Born to kill, sir. You write born to kill on your helmet and you wear a peace button. What's that supposed to be, some kind of sick joke? No, sir. What is it supposed to mean? I don't know, sir. You don't know very much, do you? No, sir. You better get your head and your ass wired together or I will take a giant shit on you. Yes, sir. Now answer my question or you'll be standing tall before the man. I think I was trying to suggest something about the duality of man, sir. The what? The duality of man, the Jungian thing, sir. Mutta ei elokuvaesittelyä ilman kauas kiemurtelevia sivupolkuja. Ottakaa mukava asento ja rupatellaan hieman auteur-teoriasta. Se on paljon puolesta ja vastaan väitteitä herättänyt näkemys siitä, että tiettyjen ohjaajien luova vaikutus ylittää tavanomaiset rajat ja normit huomattavasti. Auteur-ajatus syntyi 1940-luvulla ranskalaisten elokuvakriitikoiden keskuudessa ja puhkesi siellä täyteen kukkaan 1950-luvulla Cahiers du Cinéma-lehden kirjoittajien myötä. Heistä ehkä vaikutukseltaan suurin oli François Truffaut, jonka vuoden 1954 manifestinomainen essee kiteytti ajatuksen, että tällaisten auteurien filmografiat osoittavat aina yhden taiteilijan eron yksilöllistä taiteellista näkemystä. Näin elokuvan tekemisen selkeä ryhmätyöluonne voidaan sivuttaa näiden poikkeusyksilöiden kohdalla. Tällaisia taiteilijoita olivat itsekin ohjaajaksi alkaneen Truffaut'n mielestä muun muassa Robert Bresson, Max Ophüls, Abel Gance ja Jacques Tati. Näkemys muuttui teoriaksi ylittäessään Atlantin, kun yhdysvaltalainen elokuvakriitikko Andrew Sarris vuonna 1962 käänsi Cahiers du Cinéman tekstejä englanniksi. Samaan aikaan amerikkalaisia tai amerikkalaistuneita ohjaajia alettiin lisätä auteur-listoille, sellaisia nimiä kuin Howard Hawks, Alfred Hitchcock ja tietenkin ranskalaisten suuri kestorakkaus Jerry Lewis. Yhdysvalloissa auteur-teoria vaikutti sitten myös elokuvien tuotantokoneistoihin, kunnes 1980-luvun suuret kaupalliset epäonnistumiset, kuten Michael Ciminon Heaven's Gate, portti ikuisuuteen, käytännössä jättivät auteurit studioiden porttien ulkopuolelle, lukuun ottamatta ehkä jotain Woody Allenia. Mitä? Jostain kuuluu huutoja. Tarantino! Tarantino! Jätän ne huomiotta. Emme tiedä, mitä vaikkapa Howard Hawks auteur-teoriasta ajatteli, mutta
Voin kuvitella, että hän oli sen suhteen skeptisempi kuin kollegansa Alfred Hitchcock, jota François Truffaut saapui haastattelemaan vuonna 1962. Tämä haastattelu julkaistiin vuonna 1966 Truffaut-Hitchcock-kirjana, josta tuli paitsi auteur-teorian, myös Hitchcock-tiedon kestoklassikko. Joidenkin mielestä haastattelusta alkoi myös Hitchcockin taiteellinen alamäki, mutta auteur-teoriaan todennäköisempi syyllinen tason notkahdukseen on ehkä vain se, että 1960-luku eteni kulttuurisesti nopeammin kuin vanheneva Hitchcock kykeni siihen sopeutumaan. Vaikka on mahdoton kiistää joidenkin elokuvaohjaajien tuotannon temaattisia ja taiteellisia yhdenmukaisuuksia, on kyllä huomattava, että nämä poikkeusyksilöt yleensä ovat pyrkineet keräämään ympärilleen ainakin puolipysyvän tuotantoryhmän. Samat käsikirjoittajat, näyttelijät, leikkaajat, kuvaajat, säveltäjät, puvustajat toistuvat samalla ohjaajalla alku- ja lopputeksteissä joskus jopa vuosikymmenten ajan. Onko auteurina olo sitä, että osaa tunnistaa omaan tyyliinsä sopivia muita lahjakkuuksia? Vai onko aito auteur sitten kuitenkin se, joka ohjaa, kirjoittaa, kuvaa, näyttelee ja leikkaa taideluomansa liki täysin yksin? Kuten Charles Chaplin tai minä. Miksi näin pitkä sivupolku? Siksi, että minun mielestäni Alfred Hitchcock ei ollut aito auteur, poikkeusyksilö. Mitä? Selitän nopeasti. Se auteur oli tässä tapauksessa kaksi ihmistä. Alfred Hitchcock ja hänen vaimonsa Alma Reville. Aviopari oli myös työpari, aivan Hitchcockin uran alusta sen loppuun asti. Alma Reville toimi leikkaajana ja käsikirjoittajana vuodesta 1915, kun taas Hitchcock aloitti uransa mykkäelokuvien välitekstien suunnittelijana 4 vuotta myöhemmin. Pari tapasi toisensa elokuvan Woman to Woman, nainen naista vastaan, kuvauksissa vuonna 1923, ja he menivät naimisiin 3 vuotta myöhemmin. I beg permission to mention by name only 4 people who have given me the most affection, appreciation and encouragement and constant collaboration. The first of the 4 is a film editor. The second is a scriptwriter. The third is the mother of my daughter Pat. And the 4th is as fine a cook as ever performed miracles in a domestic kitchen. And their names are Alma Reville. Had the beautiful Miss Reville not accepted a lifetime contract without options as Mrs. Alfred Hitchcock some 53 years ago, Mr. Alfred Hitchcock might be in this room tonight. Not at this table, but as one of the slower waiters on the floor. I share my award as I have my life with her. Alma Revillen nimi näkyy liki 20 Hitchcockin elokuvan alkuteksteissä, mutta todellisuudessa hän vaikutti niistä jokaiseen. Eräs näistä elokuvista, joissa Alma Reville toimii yhtenä käsikirjoittajana, on Shadow of a Doubt, epäilyksen varjo vuodelta 1943. Alfred Hitchcock itse piti tätä elokuvaa omana suosikkinaan koko tuotannostaan. Could you instantly go to one of your films? That I prefer, you mean? Mm-hmm. Well, of course it's always the last one, but that's too conventional an answer. No, a film I made years ago called Shadow of a Doubt. I liked very much.
Shadow of a Doubtia on pidetty Hitchcockin ensimmäisenä todellisesti amerikkalaisena elokuvana. Vaikka hän oli muuttanut perheineen Yhdysvaltoihin jo 4 vuotta aiemmin tekemään elokuvia tuottaja David Selznickille, olivat elokuvat enimmäkseen olleet luonteeltaan eurooppalaisia, sijoittuneet sinne tai muuten toistaneet Hitchcockin englannin kauden teemoja. David Selznickin käsikirjoitusosaston johtaja Margaret MacDonnell kertoi Hitchcockille, että hänen aviomiehellään oli mielenkiintoinen romaani-idea, josta voisi tulla hyvä elokuva. Tarina perustui todelliseen henkilöön, 1920-luvun sarjamurhaaja Earl Nelsoniin, jota kutsuttiin gorillamieheksi. Hitchcock kiinnostui aiheesta ja halusi yhdeksi käsikirjoittajaksi Thornton Wilderin, joka oli saavuttanut suuren suosion pikkukaupunkiympäristöön sijoittuvalla näytelmällään ja siitä tehdyllä elokuvalla Our Town, meidän kaupunkimme. One of the big problems that one has is trying to get a responsible writer to enjoy the fantasy that I enjoy. Pour jouir de la fantaisie qui me fait jouir moi. That I find is the hardest thing in America. Myös Shadow of a Doubt sijoittuu pikkukaupunkiin, tosielämän Santa Rosaan, jossa elokuva myös pääosin kuvattiin. Hitchcock käytti paikallisia asukkaita paitsi avustajina, myös pienemmissä puherooleissa, mikä lisää autenttisuuden tunnelmaa ja saa Santa Rosan toimimaan uskottavana näyttämönä paitsi itse tarinan tapahtumille, myös sen väitteille siitä, että viattomimmalta näyttävän julkisivunkin takaa voi paljastua ihmislajin tummempia puolia. On ehkä sääli, ettei Hitchcockin tuotannossa ole kovin montaa tällaista pikkukaupunkikuvausta, koska hän osoitti melkoista taituruutta myös tällaisessa pikkuyhteisön kuvauksessa. Yhteisöjen salatun taustapuolen teemaa on kuitenkin pitänyt elossa ainakin David Lynch. Shadow of a Doubtin tarina kertoo 2 Charliesta. Santa Rosassa asuvasta nuoresta naisesta ja hänelle kovin rakkaasta Enosta, joka elokuvan alussa saapuu vuosien jälkeen lähisukunsa luo vierailulle. Hitchcockin kohtaukseen erityisesti tilaama junan musta savu enteilee hyvin jo tulevaa. Enon ja hänen siskontyttärensä välillä esitetään alusta saakka olevan liki telepaattinen henkien yhteys toistensa kanssa, eikä nuoren naisen ihailusta ehkä ole ihastuskaan kaukana.
Hitchcockille tyypillisesti elokuvan katsoja kuitenkin tietää enemmän kuin sen henkilöt, ja tässä tapauksessa sen, että Eno Charlie on Santa Rosassa poliiseja paossa. Hän on mahdollisesti iloinen leski kutsumanimellä etsitty sarjamurhaaja. Musiikillisena teemana, jolla on juonellinenkin ulottuvuus, käytetään Franz Leharin operetista poimittua Iloinen leski valssia, jota kuullaan pitkin elokuvaa erilaisina variaatioina. Alkutekstien aikana näytetään myös tämän valssin tahtiin tanssivia pareja, kuin alkupalana siitä vaarallisesta tanssista, johon kummatkin Charliet ovat ryhtymässä. Nuorempi Charlie alkaa vähitellen epäillä Enoaan murhaajaksi, mutta voiko hän paljastaa näitä epäilyjään? Ovatko rakkaan Enon näkemykset maailmasta sellaisia, että ne oikeuttavat vaikenemisen kautta syntyvää osasyyllisyyttä? Onko yhteisöjen keskenäisellä välittämisellä ja sivistyneesti toimimisella mitään mahdollisuuksia pinnan alla kytevää pimeyttä vastaan? Hitchcock itse on sanonut aiheesta, että rakkaudella ja hyvällä järjestyksellä ei voi taistella pahaa vastaan. You think you know something, don't you? You think you're the clever little girl who knows something. There's so much you don't know. So much. What do you know, really? You're just an ordinary little girl living in an ordinary little town. You wake up every morning of your life and you know perfectly well that there's nothing in the world to trouble you. You go through your ordinary little day, and at night you sleep your untroubled, ordinary little sleep filled with peaceful, stupid dreams. And I brought you nightmares. Tavoilleen uskollisena Hitchcock käytti kaikkia elokuvallisia taitojaan jännityksen tihentämiseksi. Yhtä näistä hän kuvaili François Truffaut'lle. And there's also Mr. Hitchcock's strength, what he knows how to do so well. Qui était une espèce de suspense Which is a sort arbitraire. of arbitrary suspense. Un suspense, comment pourrait-on dire, How can I define supplémentaire au it? film, An additional suspense to the picture, if you will. qui n'est pas Above the impliqué par le picture. scénario, Which is not appliqué, which is qui not, n'est pas impliqué, qui n'est which is pas... not implied in the script. No. Comme par exemple For lorsqu'elle instance, décide when she d'aller à decides la bibliothèque municipale to go pour to voir the le public journal. library to Yes. read the paper. Yes, Il y a tout d'un coup There's all of a sudden son désir très grand her very great wish d'arriver avant la fermeture de la bibliothèque, to arrive before the library closes. Yes, alors que yes. ce n'est pas un jour près. Whereas actually one day more or less won't make any difference. Et tout d'un coup, sa traversée de la ville devient très dramatique. And all of a sudden her crossing through the city becomes requires great momentum, Yes. dramatic momentum. Yes. Elle est Et même la suite de la scène à l'intérieur I de la think that's bibliothèque. because, isn't it true that we tell the audience that she's going to look for something which will reveal? Mais n'est-ce pas vrai que nous disons à l'audience qu'elle va chercher quelque chose qui va révéler quelque chose? Ah oui, oui. Yes. Yes. Well, that's why Mais c'est one pourquoi can delay it. l'on peut retarder la Oui, chose. oui, oui. You see, if the journey was Si le voyage, si le trajet avait été was one that the audience didn't know why she was going, un où l'audience ne savait pas pourquoi elle y allait, Oui, oui, oui. none of it would have happened. And Rien here de we tout come ceci back ne to serait passé. our basic suspense. Et theme. voici nous en revenons à notre suspension fondamentale. Oui, oui. Notre- The audience know more than the character. Le public en sait davantage que le personnage. Oui, oui, oui. Get back! Get back! Get back! Just a moment, Charlie. What do you think I'm out here for? I'm sorry, Mr. Noah. All right, go ahead.
Kohtauksessa näimme myös ainakin yhden esimerkin Hitchcockin elokuvaan kätkemistä kakkosista. Dualismia korostavista asioiden tuplaamisista, joko yksityiskohdissa tai kohtausten sommitteluissa. En kehota ketään yrittämään näiden kaikkien etsimistä, koska se saattaa häiritä itse elokuvaan keskittymistä jonkin verran. Hitchcock tietenkin palasi näihin siirretyn syyllisyyden ja jokaisessa asuvan pahan mahdollisuuden teemoihin useasti Shadow of a Doubtin jälkeenkin. I'm looking for a private island. What are you running away from? Why do you ask that? No. People never run away from anything. The rain didn't last long, did it? You know what I think? I think that we're all in our private traps, clamped in them, and none of us can ever get out. Itse tarina on kuvattu uudelleen vuosina 1958 teatterielokuvana ja 1991 TV-elokuvana. Elokuvan vaikutuksia näkee tietenkin kaikkialla, mutta se nyt on Hitchcockin perinnölle melko tyypillistä. One of my favorites, The Blue Danube. Oh, I don't think so, Charles. No, it's the Merry Widow Waltz. Really, Emmy? You think so? I could swear that's the... Let me check the label here. Well, you're right. I should know better than to disagree with my sister. It is the Merry Widow. What do you want from me? To be friends. We don't need to be friends. We're family. On tullut aika hyräillä valssia ja antaa nuoren Charlin kohdata vanhempi kaimansa ja sielunkumppaninsa. Ensi kerralla tarkkailemme sitten vähän mukavamman enon touhuja moderniksi muuttuvassa maailmassa. Tai sitten emme. Antoisaa elokuvaa. Death has come to your little town, Sheriff.